se tämä nyt oli, Original Cast, episode number 8, eikö niin? Ja nyt meillä on vieraana Ari Kokkonen, käydään vähän läpi Arin kilpailuuraa ja sitten voidaan kuunnella aikakultaan muistotyylisesti Arilta hieman sellaisia, mitä bodas oli silloin ja mitä se on nykyään, koska Ari tulee ajalta aikaa ennen internetiä. Se oli vähän sen jälkeen, kun dinosaurukset kuoli. Joo. Joskus silloin sä tulet. Okei. Eli Ari, hei, okei, tehdään nyt, ollaan ihan, ettei sulle tule paha mieli, niin mäkin laitan noin päähän. Joo. ollaan sitten ihan niin kuin molemmat täysin mörittäneet. Tämä oli siis täysin tämmöinen niin kuin tyyliniekkailu. Siis mulla on itse asiassa tyyliniekkailu sen takia, että tämä on se sinivaloja estävä, että mulla on hyvä näkö, mutta kun mä katson 12-14 tuntia päivässä ruutua, niin se on aika pahas mun silmille. Niin mä huomannut, että mun silmät, mä nukun tosi hyvin sitten, että mun silmiä, tai illalla mulla on silmiä särje. Sama homma itsellä, mulla on, niin kuin, mä oon ihan käynyt niin kuin, tutkituttamassa tuon näön parinkin eri otteeseen, ja niin kuin, mä näen kaikki siinä testissä näytettävät tai testattavat asiat, mutta sitten niin kuin, on tehnyt vittu 20 vuotta koneella töitä, niin on tullut se semmoinen, niin kuin, no se on huonontunut siis se, niin kuin se ihan pienen brändin, esimerkiksi niin kuin ravinnepurkeista ja tämmöisistä lukeminen. Joo. Sen huomasi jossain vaiheessa oikeasti, kun joutui tälleen tekemään, että mitä vittua. No mulla oli itse asiassa ollut tässä tietokone, kun mä välillä editannut, niin mä en ollut zoomaa hirveän paljon, että mä näen, tiedät. Mä huomaan, että mulla alkaa vähän saakaa särkeä, mutta siirrytään silmistä lihaksiin. Kuulen, että tiedetään lihaksista enemmän kuin silmistä. Joo. Eli Ari, nyt sä olit melkein 50, mitä me tulimme. Sä olit 72. Joo, mä olen 72, nyt 49. Noniin. Okei, okay, eli 50, joo. Minkä ikäisen sä menit ekan kerran salille? Miksi? Olisiko ollut jotain 14? 14. Se oli mä olen semmoiselta pieneltä paikkakunnalta kuin Kaavilta kotoisin. Se on siinä Kuopion lähellä ja siinä sitten kun yleisurheilua ja kaikkea mahdollista, mitä nyt voi urheilua harrastaa, niin sen ikäisenä tuli tehty. Ja sitten siinä oli semmoinen iso liikuntahalli, Iloharjuksi sitä sanottiin ja sanotaan kai edelleenkin, en tiedä. Mutta joka tapauksessa siellä oli sitten semmoinen pieni hyvin askeettinen sali ja sitten siinä jonkun treenattiin fysiikkaa niin esimerkiksi kuulantyöntöä varten, niin jollain palloilla, koripalloilla tai painopalloilla tai muuta vastaavaa, niin siinä sitten sinne vähän niin kuin ajautui siihen ja siellä näki sitten muutama kylän isompi kaveri oli kanssa reenaamassa, niin siitä varmaan 14-15-vuotiaana se ensimmäinen kosketus sitten tuli. Joo, millainen se treeni aluksi oli, että sä menit sinne vaan niin kuin vähän niitä sanotaan näitä heilumaan, mutta milloin se lähti niin kuin, että sä ajattelit, että ei nyt pitää saada ohjelmat ja lähdetään niin kuin rakentamaan kehonrakennusta, ymmärrätkö? Että se, niin kuin, se tuli jotain järkeä sen tuohon, koska me tiedetään, kaikki menee aluksi salille ja se on melkein ihan sama, mitä sä aluksi salille teet, heilutat vaikka hula vannetta, niin sä kasvat, se kehitys tarttuu niin nopeasti. Ja sä sait sen kauden tehtyä, mutta milloin se lähti sitten siihen, että okei, nyt pitää ottaa? Se oli sillä tavalla, mä olin sitten lukiossa ja mä olin muistaakseni näin, että mä olin ensimmäisen vuoden käynyt lukioon ja siellä oli sitten jo kanssa, siellä lukion tiloissa oli sitten jo todella merkittävästi korkealaatuisempi ja tasoisempi sali ja mulla oli liikunnan opettajana semmoinen kuin Vesakkaan Pauli ja olin sen ensimmäisen lukukauden sinne keväälle, niin se siinä keväällä teki mulle sitten, mulla itse asiassa saattaa jossain niin kuin arkistojen kätköissä jopa olla, sehän teki mulle 4 semmoiselle joulukortin kokoiselle paperille tai pahvilapulle, teki todella antaumuksella minulle ensimmäisen kirjallisen reeniohjelman, ja siitä se lähti sitten, mä aloin sitä niin kuin tekemään, ja mä muistan niin kuin elävästi sen tilanteen, se oli niin kuin kevättä ja sitten kun mä reenasin sitten koko kesän ja tulin syksyllä kouluun, niin se samainen liikunnan opettaja, niin se sitten ensimmäisellä liikuntatunnilla, niin se otti minut siihen koko
koululuokan eteen ja mulla oli joku tanktoppi päällä siinä, niin se niinku kertoi sen asian ja näin, että katsokaa miten paljon lyhyessä ajassa mä olin tehnyt niinku jossain 3 kuukaudessa, niin hänen mielestä huomattavan muutoksen. Ja kyllä se varmasti oli, että se rupesi niinku heti itämään. Mutta siitä se alkoi. Mä olin silloin, olisinko mä ollut 17-vuotias. Siitä se sai semmoisen niinku oikeasti, että vau. Että. Mutta ei edelleenkään, se oli vähän semmoista rähveltämistä ja semmoista, että se ei ollut, se ei ollut vielä lähelläkään kehonrakennusta. Joo, mulla oli vähän samanlainen tarina, mä keskeytin, koska mä olin Amerikassa vaihto-oppilaan, mä olin treenannut ennen Amerikkaa lähtöä, silleen vähän jotain sinne päin, ei mitään suunnitelmaa, menin Amerikkaan, mä käytin pumping ironi varmaan 30-40 kertaa sen vuoden aikana, mä kävin Arnoldin kirjat läpi, niin mä treenasin paljon siellä. Mun host-isä oli myös vanha kehonrakentaja, se opetti mut kyykkäämään näin. Mä tuun Suomeen, mä reenasin fiksusti, mutta mulla ei minkäännäköistä ruokavaliosuunnitelmaa tai mitään. Että mulla ei fiksusti treenasi, mutta oli jonkinnäköinen niin kun idea, että nyt on rintapäivä, nyt on selkäpäivä tälleen. Mä tuun Suomeen, kukaan ei nähnyt mun vuoteen, ja kaikki on silleen, että mitä vittua sulle on tapahtunut, tiedätkö? Yeah, yeah. Ja se, kun mä huomasin ihmisten reaktion, niin mä olin silleen, että sit mä ehkä tajusin sen, että kuinka paljon mä olin kehittynyt. Joo. Ja siinä mä olin sieltä, että ei vittu, mä en ole vielä panostanut tähän, että vittu, all right, että entäs jos mä seuraavan vuoden oikeasti panostan, ja sit hankittiin niin kuin ekoja valmentajia ja ruokaohjelmia, ja sit mä lähdin turpaan kuin ilmapallo, ja se oli niin kuin, ehkä sulla oli varmaan se sama, että kun sä ihmiset kattoi, ja niin kuin, wow, Ari, sä oot tehnyt hienosti tulosta, niin samanlainen kipinä se syntyi sitten tavallaan. Joo, kyllä siitä tuli semmoinen, ja näin. Tosiaan niin kuin puhut tuossa, että aikakultaa, muistot ja muuta, niin ei siinä ehkä ihan niin kuin merkityksettömässä osassa ollut myös tuo vastakkainen sukupuolikas siinä niin kuin sitä innostusta tavallaan niin kuin, lisäämässä. Joo. Et kyllä sitä varmaan niin kuin halusi, että sitten kun alkoi kaikki seurustelu ja tämmöinen ja muuta, niin sitä niin kuin jotenkin se, kyllä mä muistan, että siinä oli varmasti jotain semmoistakin nuoren miehen testosteroni. Joo. Uusia. Aika looginen, joo. Joo, joo. Ja totta kai siis onhan se, jos ihmiset, niin kuin se on, vau. Mulla oli ehkä enemmänkin se silloin, että kun mä olin aina luokan pienin, mä en ollut ikinä geneettisesti iso. Ja sitten yhtäkkiä mä olin isoin kaikesta. Mulla ei ehkä ollut ehkä sellainen, että mä haluaisin niin kuin naisia varten sitä tehdä. Et se on, niin kuin, sitä ei mulla ollut ikinä. Joo. Mä oon naisten kanssa osannut hoitaa vaikka ennenkin lihakseni ja mä ajattelin, että lihakset siellä auttaa mitenkään. Mutta mulla oli ehkä enemmänkin se, että mä halusin näyttää niin kuin supersankarilta. Mä halusin olla niin kuin tiedät sä, Hulk. Tai mä halusin siis vaan se, niin kuin, että mä haluan vahvan olemuksen ja joo. Ehkä mä en niin kuin viihtynyt siinä pienessä kehossa. Ehkä se olisi jotain sellaista, että mä niin kuin en viihtynyt siinä, mä olin pieni, surkea ja säälittävä ja mä lähden lentoissa, kun yskäsee mua päin, tiedätkö. Niin ehkä se on jotain tollaista. Mutta miten sä oot 17, mennään eteenpäin, sä oot 17-vuotias, sä sitten niin kun enemmän kipinää siihen, niin mihin sä sitten vei sua? No ei, sitten niin lukion jälkeen tai lukion aikana koko ajan se homma siinä jatkuu ja tavallaan siinä oli sitten, muistelen näin, että siinä oli jotain tämmöisiä ehkä kesäaikoja, että kuitenkin kesällä tykkäsi tehdä muuta urheilua, niin kuin mä heitin kiekkoa, työnsin kuulaa, heitin moukaria, tämmöistä yleisurheilupuolta. Joo. Ja jossain kohtaa oli semmoinen ehkä vuoden parin niin kuin aikajänne, että ne kesät meni siellä urheilukentällä ja muuta, ja sitten talvi meni salilla, mutta kyllä se sitten, kun mä tuossa armeijan jälkeen 20-vuotiaana muutin sitten Kuopioon ja sinne niin kuin isoon kaupunkiin, tai silloin se tuntui isolta, mutta joka tapauksessa sinne ja sitten pääsin niin kuin oikein kunnon salille reenaamaan, niin kyllä se sitten sieltä Ketä sä tapasit Kuopiossa, mikä sali se oli? Sä tapasit sen jonkun, mä tiedän, mä haistan sen jo. Joo, legendaarinen Puukiskym ja Mustosen Puukin pitämä. Joo. Mä niin kuin jotenkin sitten purjehdin sinne niin kuin ensimmäisenä tai muuta. Ja totta kai niin kuin se armeija-aika oli kanssa mielenkiintoinen. Mä olin armeijassa ja silloin se armeijassakin mut niin kuin sillä lailla
otettiin, ei nyt silmätikuksi, mutta siis mä olin, kyllä se koko jo siellä huomioitiin. Mä muistelen, että mä painoin jonkun... Sama homma, joo. Painoin jonkun 90 kiloa, olisiko ollut vähän jotakin siinä luokkaa armeijassa, ja mulla oli sillä lailla, että mulla oli niinku, sieltäkin oli joku legendaarinen lehtijuttu joskus, että mulla oli niinku pohkeet niin isot, että mun ei tarvinnut käyttää armeijassa tuota niinku kumikenkiä. Mun jalat ei mahtunut niinku kumisaappaan varteen, ne puristi, ja tuota, mä sain vetää sitten niinku maihareissa. Joo. Joo, ja tota... Siinä mä muistan semmoisia, niin mä en ole ikinä, tiedätkö, vaikka mä oon paasannut, että pitäkää reenipäiväkirjaa ja näin poispäin. Mutta mulla ei ole semmoista, niin kuin, mulla on ne täällä päässä semmoisia niin muistoja siitä. Mä muistan aliupseerikoulussa Ylämyllyllä, mä nostin ensimmäisen kerran 140 kiloa penkiltä. Se oli semmoinen niin yksi iso juttu, että kolme lätkää päissä. Joo. Mä olin silloin niin kuin 19. Eli sitten sä olit Bugis-salilla ja tää on joo, nyt ikää 20-vuotias jo about. Joo, 20-21 mä olin sitten Bugis-symillä siellä ja sitten mä näin kaikki niin kuin Mustosen itsensä ja muuta, niin totta kai se oli vähän niin kuin Liisa Ihmemaassa semmoista meininkiä. Innostuin yhä enemmän ja enemmän, mutta ei edelleenkään siinä vaiheessa sitten tuota vielä niin kuin, se oli vielä semmoista vähän niin kuin päämäärätöntä tekemistä ja reenattiin totta kai, mutta mä en niin kuin siinäkään vaiheessa vielä itse ajatellut mitään kehorakennusta. Mä olin enemmän kiinnostunut niin kuin voimalajeista ja voimamiestouhuista ja kilpailin niitäkin sitten siinä. Ne oli siihen aikaan joskus 90-luvun puolessa välissä ja niillä ajoilla niin ne oli tosi suosittuja, niin niitä sitten käytiin. Mutta vasta sitten sen jälkeen sitten mulla niissä voimamies jossain kapoissa vähän rikkoontui olkapäät ja tuota, oikeastaan se suurin kulmakivi oli siinä, että kun kiertäjä kalvosin repesi toisesta olkapäästä, niin sen jälkeen piti opetella oikeasti reenaamaan rauhallisesti. Piti opetella reenaamaan niin kuin, ja jättää, mulla oli kovia tuloksia, tai minulle kovia tuloksia, mä tuota... joku penkkipunnerus oli silloin tota, mitähän mä olisin ollut 25-26-vuotias, niin kyllä mä pystyin penkiltä ottamaan 240 muutaman toiston ja tämmöisiä niin kuin saliin. 240? Joo. 240 muut, mitä joo. Vittua? Joo. Oli kyllä, mä olin ihan tuota riski ja se oli kovan reenin tulosta tietysti ja muistan, että jollain 180 mä pystyin tekemään vinopenkkiä. Se on ehkä semmoinen kova. Mä oon tehnyt jollain 180, 185 vinopenkistä kympin. Oho. Joo. Mä koitan saada tuo tehtyä tämän vuoden aikana. Mä laitan video sulle sitten. Joo. Mutta oli siis sillä tavalla, kun se rupesi oikeasti ennen sitä olkapään rikkoontumista. Mulla on vähän, siinä on ehkä semmoinenkin, että siinä oli vähän onni onnettomuudessa, että se olkapää sitten niin kuin rikkoontui, niin sitä kautta on, sen jälkeen ei olekaan rikkoontunut mitään. Okei, okay. Että sä otit opiksi siitä sitten tosi nopeasti. Ja sitten mä huomasin, että kun mä rupean tekemään niin kuin reilusti kevyimmillä painoilla, ne harjoituspainot putosi, tai niin kuin ne maksimit putosi tyyliin penkissä 100 kiloa. Ne jäi ne voimat sinne leikkauspöydälle. Mutta sitten kun alkoi tekemään oikeasti ja miettimään sitä, että tuota, mikä tämä homman niin kuin juju on, niin sitten rupesi yhtäkkiä hihat ja paidat niin kuin kiristämään ja tuota, sitä tulosta rupesi tulemaan niin kuin yllättävän paljon. Ja tuota, sitten mä vaan jossain vaiheessa, kun olin katsonut sitä Mustosen kisailua siinä ja monien muidenkin kuopiolaisten kisailua, mä ajattelin, että pitäisiköhän tässä niin kuin vähän kokeilla sillä tavalla, että ottaa painoa pois, kun se paino oli jossain salassa. Ja missä iässä me ollaan nyt about? Me ollaan siinä joskus 24. Okei, okay, eikä sä niin nuori ollut niin vahva? Joo. Oi vitsi. Joo, 24. Toi on tosi kova. Joo, mutta ei ne sitten sanotaan näin, että ei ne niin kuin määrättömiä, tai kun sitten totta kai se treenitapa ja
näin, niin ne muuttu, niin en mä sitten koskaan lähtenyt enää vahnehtimaan. Mutta kyllä mä niinku jaloista mä oon ehkä ollut kaikista vahvin, että kyllä mä niinku silloin kun aktiivin kisa-aikana myöhemmässäkin vaiheessa, niin esimerkiksi jalkoja reenas, niin kyllä se oli melkein joka viikko, että kyykyssä mentiin ainakin sinne 250 kiloa. Okei. Okay. Mutta mä aika aikaisessa vaiheessa aloin tekemään sitten, tuolla oli Kuopiossa hyvät Kraftwerkin smitit, niin mä aloin tekemään niin kuin smittikyykkyä. Mä jotenkin ajattelin sen ja mielsin ja tunsin sen, että se on minun reisilihaksille ja kokonaisesti jalkoja ja pakaraakin ajatellen, niin se on niin kuin tehokkain. Tai tavallaan semmoinen niin kuin liike, missä mä pystyn keskittymään vain jalkoihin. Samaa mieltä. Joo. Ja kyllä mä... mites kun sä lähdit turpoon tuolla tavalla, niin oliko sulla mitään valmentajaa? Siis ollaan rehellisesti, että toi kehitys oli ihan järkyttävää. Joo. Siis tuossa iässä. Siis, siitä ei pääse ylitse eikä ympäri, etteikö sulla olisi geenejä tuohon lihasmassan kasvatukseen ja voimatasoihin. Ja tietotaito oli myös huomattavasti mitättömän surkeampaa, mitä se on nykyään. Nykyään tieto riittää joka paikassa. Joo. Ja tieto ei saanut, ja sä nuorena noin, niin oliko sulla joku valmentaja siinä tai joku muu, kun oliko Googlelta ehkä sait jotain, mutta oliko sulla ketään semmoista, joka... Niin kuin... siihen aikaan se oli aika lailla semmoista niin kuin vaisua se tavallaan se, tavallaan se oli vähän semmoista apinointia muilta ja toisten seuraamista ja tietysti lukemista lehtiä. Ja lehdistä ja näin. Että kyllä se näin jälkikäteen, niin kyllä se oli aika lailla semmoista haparointia, mutta totta on, että geneettisesti on ollut hyvä perimä, mitä on esimerkiksi vanhemmilta saanut ja muuta, niin kyllä se, sillä on iso vaikutus, mutta totta kai jos sitä miettii, että jos siinä vaiheessa olisi, jos niin kuin lehmät lentäisi, olisi tämmöinen tilanne, että pystyisi oikeasti, olisi siinä vaiheessa ollut tietotaitoa ja osaamista, niin mihinkä kaikkeen sitä olisikaan päätynyt, mutta se oli sitä aikaa ja siinä oli sitten, se oli semmoista vielä niin kuin pitkään semmoista niin kuin voimailuakin tai sitä, niin kuin sitä maksimaalisen voiman kehittämistä. Ja eihän se, niin kuin, se että jos olkapää meni rikki, niin olihan mulla niin kuin kyky vetää maasta ja tehdä kyykkyä ja muuta. Ja se oli sitä Dorian Yates-aikaa tai alkoi olla sitä aikaa. Ja semmoista, niin kuin, kyllä se semmoinen niin kuin megaduty-ideologia tai ajatus oli. Joo. Oliko tuota, kun sä sanot, että apinointi, eli apina näkee, apina seuraa tyylisesti ja matkitaan toisia ja näin. Ja nykyään tuota tietoa on joka tuutis, joka saat ohjelmia ostettua 10-5 eurolla, jossa ei saa videopassukset kaikki, niin tuleeko sun ikinä ajatusta siitä, että vitsi, että sä olet väärällä aikakaudella, että sä olet tuonut tai oot sä tyytyväinen siitä, että sä elit just ton ajan kehonrakennuskautta ja oli ne lehdet ja ne kaikki tämä, koska sähän loit aikamoisen henkilöbrändin, me voidaan mennä siihenkin kohta, mutta onko sinullakin ollut sellaista ajatusta, että vitsi, sä olet vähän väärällä kaudella tai jotain? Ei oikeastaan. Mä oon mielestäni mä oon niin kuin ollut ihan oikeaan aikaan. Totta kai sitä voisi jossitella, mutta mulla oli niin kuin se oli sitten, kun se lähti siitä se homma niin kuin tavallaan ensimmäiset kisat ja menestys ja kaikki nuo, niin kyllä se oli hienoa semmoista niin kuin nuoren miehen aikaa ja elämää ja niin en mä tiedä sitten loppujen lopuksi, että olisinko mä, no se on aina joustuttanut, en mä ole koskaan miettinyt tuota, että. Okei, seuraava kysymys, tää on vähän outo, mutta niihin aikoihin, sä oot parikymppinen, järkyttävän kokonen, ei ole Suomea, ei näytetä kehonrakennusta, muutenkin tosi kulttilaji ja siitä ei monet ihmiset edes tiedä. Miten, oliko teillä niin kuin, miten te tavallaan kohdeltiin normaalissa elämässä? Et saatteko te kunnioitusta, respektiä vai katsottiinko te, että mikähän toi nyt mahtaa olla? Et oliko se sellaista suomalaista negatiivisuutta vai oliko se kulttuuri ja miten niin kuin yhteiskunta otti kehonrakenteja vastaan silloin? Koska se oli niin paljon pienempi ja oudompi ja tietämättömämpi laji. Joo, kyllähän se oli sillä tavalla. Itsekin niin kuin monet muutkin niin kuin lajin kollegat niin sinne ravintolaelämään ja yökerhojen ovimestariksi, ovimieheksi päädyin minäkin ja rahoitin sillä sitten opiskeluja ja opintoja.
niin siellä se aina silloin tällöin vähän näytti sitä karumpaa puolta, että siellä oli sitten äkkiä semmoista niin kuin negatiivista. Mutta se totta kai on sitä varmaan tänäkin päivänä semmoista vähän... On tosi paljonkin mun mielestä. Mutta mä vaan mietin, että olisiko silloin ollut enemmän positiivista. Joo, kyllä semmoista niin kuin ihailua sai, mutta sitten esimerkiksi olit ravintolan ovella portsarina ja siihen tulee pariskunta, jonka nainen pienessä hiprakassa alkaa sanomaan, että vau, minkä näköinen mies, että vitsi, että ihanat lihakset ja blä blä blä, niin sehän kävi sen miehen hermoille aivan täysin. Ja se saattoi sitten saatella naisen pöytään ja tulla sitten viskilasin kanssa siihen hetken päästä vittuilemaan minulle ja purkamaan sitä pahaa olonsa siihen. Jep. Kyllä. Ja sitten oli ihan siellä kyllä niin kuin muistaa monta kertaa sitten semmoinen, että kun iso kaveri oli, niin sitten monet vakioasiakkaat, ne tuli aina, sitä tuli aina semmoinen olo, että siinä on vähän niin kuin nyrkkeilysäkki, että sitä aina saatettiin pikku nousu humalassa, niin nyrkillä pamauttaa mahaan, kun sä oot ovella, ja niin hei, terve, terve, eihän sattuneet, tai jotain tämmöistä kuin leikkimielistä. Ja mä muistan sitten, yksikin kaveri oli semmoinen silloin, niin aina se sama tapa, se vittumainen tapa, se tuli sinne ravintolaan, ja mä olin aina siinä ovella, ja se tuli ja moikkasi, ja sitten se pamautti minua niin kuin nyrkillä palleeseen. Ja se oli niin kuin hänen tapansa, semmoinen niin kuin tavallaan hänen juopuneen tyypin tapa tulla ravintolaan ja moikata minua, että hei, mä tunnen tuon kotsilla kokkosen. Mä olin yhden kerran siinä, olisiko ollut dietillä tai jotain, niin mä olin vähän sitten, mä näin sen, että se tulee sieltä, ja mä tiesin tasan tarkkaan, mikä protokolla on tässä, ja niin mä olin sitten nopeampi, ja mä kun juuri hän oli pamauttamassa minua mahaan, niin minä löin häntä mahaan, ja se putosi sitten siihen rappusille mahalle, ja mä sanoin, ei, minä ole mikään nyrkkeilysäkki. Ihan mä siitäkin, että mä ajattelin vaan koko ajan, että pamauttaisi vaan kovempaa takaisin, niin se tietää, miltä se tuntuu. Joo, kyllä siis sitä ihailua ja sitä tuli kyllä, mutta tuli myös sitä negatiivisempaa. Ja monta kertaa kuullut sen, että lihakset syö aivot ja joo. Sulla on varmasti pieni pippeli, sanotaan näin. Niin joo, pieni. Se on ihan ensimmäinen. 98 vuodessa meni ensimmäisen kehärakennuskilpailun, ja tässä on järkyttävä lihasmassa näkyykin jo. Kuinka moni ihminen rakentaa tällaista lihasmassa ylipäätään ekoihin kisoihin? Nykyään mennään, kun saa ekat 50 kiloa saatu, niin pitää mennä sortsisarjaa kokeilemaan, ja sitten sieltä nostaa klassikfysiikkiä, ja sieltä mennä kehärakennukseen. Niin tässä näkee 98 vuonna, millaisella massalla mentiin ekoihin kisoihin. Tämä on järkyttävää tämä lihasmassa. Oliko sulla valmentajaa, kun sä lähdet ekaa kisaa, missä sä pyörit, missä sä preppasit tähän hommaan? Mä edelleen olin Kuopiossa niin kuin siinä kohtaa, ja Halosen Matti sitten oli valmentajana, se varmaan tuli Niskasen Vellun saattelemana siellä, ja monia tuttuja sillä tavalla niin kuin valmensi Kuru Halonen, ja mä olin käynyt sitten ennen diettiä näyttämässä itteeni Matille, ja siitä se sitten lähti 2008, no siis 98 keväällä alettiin tekemään planeja, ja sitten joskus kesäkuussa aloitettiin dietti ja syksyllä kisattiin. Se oli sitä, mä aina kävin sitten näyttäytymässä kerran kuussa, kerran puolessa toista Matin luona tuolla Helsingissä, ja kävin samalla sitten tapaamassa kavereita ja reenattiin Mikonkadun coachilla. Joo. Olihan se kivaa aikaisesti se, että mä niin kuin muistan, se oli se ensimmäinen dietti, niin mä otin kyllä niin kuin, kun sain ensimmäisen kerran valmentajan, mä olin ensinnäkin siitä jo niin kuin ihan super onnellisuudesta soikeena ja muuta, niin mä otin sen kyllä se homma sitten niin kirjaimellisesti kuin kirjaimellisesti voi ottaa, että joo. En tiedä. Matti joskus sanoikin sitä mulle, että en mä vielä tämmöistä ole nähnyt, että joku valmennettava laskee kalorit tuommoisista niin kuin aminohappokapseleistakin. Että mä tein kyllä niin piirun tarkkaa työtä. Mä ajattelin, että nyt kun tähän lähdetään, niin nyt sitten tehdään kaikki niin kuin pimosen päälle tarkasti. Kyllä. Joo. Hei, millä sinne ekat kisat meni? 98 siinä oli
tässä kohtaa sanon sinua anteeksi, jos mä en muista vuosia tai tämmöisiä. Mä en ole ikinä niitä niin kuin sillä lailla miettinyt tai vuntsinut jälkikäteen, eikä siellä johdu mistään millään tavalla lajia kohtaan tai saavutuksia kohtaan tämmöisestä aliarvostuksesta, mutta esimerkiksi mulla ei ole mitään kisaa pokaaleja missään tai mitään juttuja, että ne on jossain maalla tuolla mökillä tai muuta, mutta mä en ole miettinyt niitä vuosia, mutta se oli 98 ja silloin oli noviisikisat ensin syksyllä Lahdessa ja ne minä voitin. Se oli niin kuin se ensimmäinen tavoite ja sitähän sitä mentiin hakemaankin. Ja paino oli tosiaan, se oli joku 114-115 siinä kohtaa. Siinä ei ollut siinä novisisarjassa, olisiko siinä ollut joku 5-6-7 kilpailijaa, mutta se meni minulle sitten. Ja siitä sitten, niin kuin, olisiko ollut joku kuukausi, reilu kuukausi, puolitoista, niin oli sitten SM-kisat, johon mä osallistuin Helsingissä sitten niin kuin miesten raskaaseen sarjaan. Joo. Ja monenneksi sä muistat sä yhtään monesta? No muistelisin silleen, että siinä oli... Tai miten se meni ylipäätään? Siis siinä oli silleen, että Puuki Mustonen voitti. Sitten siinä oli, muistaakseni Keräälän Vesku oli kolmas. En muista kuka olisi tullut toiseksi, mutta sitten mä olin neljäs. Okei. Okay. Joo. Ja voittamahan sinnekin niin kuin ekakisoissa heti niin kuin lähdettiin, että kyllä se, niin kuin, kyllä se joku pieni pettymys oli. Oli, ja sitten kun itse vähän analysoi sitä kisaa, niin olisi siinä ollut paljon enemmänkin tehtävissä, mutta se oli ihan hyvä starttivuosi. Kyllä. Milloin se tuli sitten seuraavat kisa? Oliko se heti seuraavan vuonna? Sitä mä just mietin, että se oli minun mielestä silleen, että olikohan näin, että mä kilpailin jo sitten seuraavana vuonna, mutta kun mä en nyt ole ihan sata varma. Yleensä mä kilpailin silleen, että kun mä kilpailin, niin mä pidin aina yhden vuoden semmoista niin kuin huilia seuraavana, joo. Ja 2000, sitten mä muistan 2001 vuonna mä muistaakseni se meni näin, että silloin mä voitin niin kuin Suomen mestaruuden raskaassa sarjassa ja sitten oli tämmönen mikä on varmaan ehkä yksi niin kuin koko uran kovimpia saavutuksia, niin on semmoinen. Se oli semmoinen GP, joku All Star GP muistaakseni Helsingissä. Niin mä voitin sen. Siinä oli sitten niinku, se oli tämmöinen niinku GP-kisa, vähän niinku ammattilaiskisa, jossa oli sitten kaikki painoluokat samassa. Joo. Ja siellä oli niinku Herrasen Jussi ja Hakalan tuo, sanopas nyt. Hakala Jussi. Tampereelta lyhyt, valtavan kokoinen niin kuin pieneksi mieheksi, iso selkäinen ja niin ja sitten ketähän muuta siinä. Mä voitin silloin sen ja se oli kova. Ja se oli muistaakseni näin, että ensin oli SM-kisa ja sitten oli se GP-kisa tai päinvastoin, mutta mä voitin ne molemmat. Mistä sä sait se pro-kort? Oliko se siitä GP-kisasta? Joo, se oli tavallaan se, että siitä oli se, mutta mä en sitä silloin ottanut. Okei. Okay. Siinä oli niinku voittajalle oli IFBB Pro kortti oli silloin 2001 vuonna. Ja sen niinku sen tavallaan statuksen, mutta mä en sitä siinä vaiheessa mä ajattelin että ymmärsin sen, että se matka sinne on niin pitkä, että ei siihen kohtaan niinku tuntunut järkevältä. Halusin treenata lisää ja katsoa vähän. Joo, mä just katselin tässä samalla näitä, itse asiassa löysin näitä kuvia noista sun kisoista. Mutta on kyllä valtava tuo massa. Ja milloin sä sitten oli ekat ammattilaiskilpailut? Milloin sä sitten lähit niihin? Joo, sitten sitten siinä olikin semmoista vähän epämääräisempää kilpailua ihan tuonne 2010 saakka. Se oli oliko se just 2010, kun mä kilpailin sitten taas SM:ssä ja sitten oli PM:t. Niin SM:ssä Honkalan Timppa voitti minut, siinä mä tulin toiseksi ja sitten Pohjoismaiden mestaruuskin, jossa se meni sitten toisinpäin. En muista monessa, kun Honkala oli, mutta mä voitin Pohjoismaiden mestaruuskin saat sitten. Joo. Ja tavallaan sen jälkeen sitten Opin käy.
siivoja toi. Joo. Jatka vaan. Joo, niin sitten sen tuota, Pohjoismaiden mestaruuskisan voiton jälkeen, niin sen tuota, jälkeen sitä tuumailin itse ja tuumailin ystävieni kanssa ja näin poispäin, niin sitten tuota, ajateltiin, että kokeillaan sitä tuota, ammattilaisuutta ja lähdetään valmistautumaan sitten seuraavana vuonna kisoihin. Onko tämä nyt sitä aikaa, kun sulla alkoi henkilöbrändikin laajentumaan, että alkoi tulee sitä Godzillaa ja sitten... Joo, siis kyllä mä itse asiassa se Godzilla touhu alkoi jo silloin ihan alussa, 98-99. Sitten se lähti jo. Joo, siis se oli KP Ourama, niin kuin monillehan on näitä taiteilija lisänimiä antanut, niin minustakin tuli sitten Godzilla. Ja Godzilla tuli itse asiassa siitä, kun tuota, 98 vuonna tuli tämä ensimmäinen Godzilla-elokuva. Ja tuota, niin vapaa-ohjelman musiikiksi mä olin valinnut siitä Godzilla. Okay. Mä olen soundtrackista jonkun sitten. Ja se tavallaan sattui, muistaakseni se Godzilla-elokuvan ensi iltakin oli siinä niin kuin samoihin aikoihin. Ja okay. Sitten musta tuli Godzilla. Ja tuota, ei siinä oikeastaan, se oli... Oliko se 99 vuonna, 2000 vuonna niillä paikkeilla, niin sitten mä perustin sen oman verkkokaupan tai omalla nimellä kotisivut ja aloitin. Se lähdettiin ihan pienestä tuotteesta ja lähdettiin tekemään jotakin teepaitoja, lippiksiä tavallaan mun nimellä. Ja sitten meillä oli tämmöinen slogani, mitä me painettiin, Size Does Matter. Ja sekin tuli taas siitä vähän sitä Godzillasta sitten. Ja eli tässä vaiheessa olet jo jättänyt varmaan kaikki muut työt jo pois ja omistautunut kehonrakennukselle henkilöbrändille, onko näin? Joo, tai siis sanotaan näin, että mulla ei oikeastaan missään vaiheessa silloin 25, 26, 27-vuotiaana, niin mulla ei ollut vielä oikein semmoista niinku selkeää niinku kuvaa siitä, että mikä musta isona tulee. Joskus 25-vuotiaana... No, isohan sä oli tosi. Joo, mutta siis niin kuin ammatillisesti, niin mä sitten opiskelin siinä 25-vuotiaana niin tradenomiksi itteni ja sen tein siinä sitten kaiken kilpailuhumujen sivussa sitten vähän vasemmalla kädellä. Ja tuota, varmaan sieltä sain sitten semmoiset niin kuin ensimmäiset ajatukset mahdollisesta yrittäjyydestä, koska mulla ei ollut koskaan semmoista, tiedätkö, niin kuin ajatusta. Tai niin kuin oli ennen esimerkiksi armeijaa tai siinä aiheessa, että musta tulee liikunnanopettaja. Okei. Okay. Sitten mä kävin pari kertaa liikuntatieteellisen pääsykokeessa ja kirjallisen osuuden minä niistä niin kuin klaarasin, mutta sitten ne kaikki tanssit ja telinen voimistelut, niin ne oli vähän sitten semmoinen nuorelle kehonrakentaja-alulle, niin ne oli vähän liian vaativia. Joo. Mutta tosiaan niin kuin, en mä koskaan, niin kuin, missään vaiheessa mulla ei ollut ikinä semmoista, että hei, että mä oon kehonrakentaja ja mä teen tuota vaan uraa kehonrakentajana ja katon mihin se riittää, vaan kyllä mulla oli koko ajan sitten, kyllä mä tein töitä ja tuota, olin sitten vielä lisäksi aina 2000, oliko 2000 vai 2001 vuoteen saakka, tein ihan niin kuin ovillakin ovimiehen hommia. Mutta sitten se alkoi siitä, kun mä perustin sen verkkokaupan, niin se tavallaan se lähti ihan sairaan. Siinä oli niin kuin kyllä hyvät henget kohdallaan, kun se lähti niin kuin heti tikkaamaan silleen, että siitä sai niin kuin tosi hyvää leivänpäällistä. Okay. Se rupesi niin kuin heti tulemaan. Mä muistan, mä oon kertonut sen jossain haastattelussa ennenkin, että mä laitoin, se oli perjantai-iltapäivä, kun mä olin saanut sitten kaikki tuotekortit ja tuotteet ladattua sinne pieneen verkkokauppaan ja mä laitoin sen sitten liveksi. Niin siinä meni joku 45 minuuttia, kun tuli ensimmäinen tilaus. Ja mä olin sitä tuulettamisen riemua ja ilon tuota purkausta, kun se lähti siitä. Ja sitten kun niitä alkoi tulemaan niitä tilauksia, mutta ei hitto. Että... Ja tässäkin semmoinen jännä, jos mennään eteenpäin, niin mä ajattelin, se on jännä, miten ihmisen mieli tossakin muuttuu, tai niin kuin ajatusmaailma. Että mä olin ensin, että hitto, jos mä saisin joka päivä vaikka satasella tilauksia. Joo. Niin mä olisin kyllä tosi onnellinen ja muuta. No sehän tuli niin kuin tyyliin hyvin pian ja heti. No sitten seuraava. Mä mietin, että hitto, onkohan mahdollista saada sille, että tulisi 1 000 eurolla. Vitsi, se on 7 000 viikossa tulisi tilauksia.
on, ei se ole perhana mahdollista. Mut pienen ajan päästä sitten niin tuota, verkkokauppa oli jo vähän kasvanut ja sillä tavalla niin sieltä rupesi tulemaan niin tilauksia sille, että verkkokaupasta tuli tuota 1 000 eurolla joo. tilauksia. Ja sitten taas kun mennään siitä 4-5 vuotta eteenpäin, niin se ajatus oli päässä, että hitto kun saisi 10 000 päivässä. Se olisi siistiä. Ja siihenkin päästiin. Siihenkin päästiin. Joo. Mutta siitä se lähti sitten, että tavallaan se oli sitä body, se oli niinku arikokkonen.com oli tämmöinen Body Action Finlandin tämmöinen niinku ensimmäinen solu niin sanotusti. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa, kun sitä kysyntää rupesi tulemaan ja tuota, silloinen vaimo alkoi kyllästyä siihen, että meidän koti on täynnä lähetettävää tavaraa ja olohuoneen ja keittiön pöydät täynnä paketteja ja teippirullia ja sun muuta, niin sitten mulla oli pakko niin kun tehdä semmoinen liike, että mä laitoin ensimmäisen isomman varaston ja siihen sitten myymälän. Ja tuota, niin siitä se lähti sitten. Se oli kyllä niin kun oikeasti niin kun tosi kovaa sitten menoa, kun se lähti menemään. Että ja se on mennyt kuin vuosi, niin sitten mä avasin ison liikkeen Kuopioon, ihan oikeasti ison kaupan, ja moni sitä ihmetteli, että mitä helvettiä se tekee, että eihän kukaan osta noita, mutta se oli just niin kuin se ajoitus ja kaikki, niin se sattui just silloin, että ihmiset alkoi kiinnostumaan reenaamisesta, ja kysyntää oli, ja tuommoisia tuotteita ei ollut tuota lainkaan saatavilla sitten. Joo. Et siitä se lähti, mutta tuota. Mä muistan, mä kerron nopean tarinan, kun mä laavasin oman verkkokaupan. Mulla oli jo some näkyvyyttä, mä olin tehnyt vähän somea tälleen. Mulla oli vähän seuraajia, mä olin niin hypettänyt, kohta tulee mun Testo Original brändi. Ja mä muistan se viikonloppu, kun me avattiin verkkokauppa. Ja se oli järkyttävän, mä en edelleenkään tiedä minkä takia, mutta me myytiin, olisiko se perjantai-lauantai aikana, 3 000 euroa tavaraa. Ja se oli niin kuin paljon. Mä olin se niin kuin, mä ajattelin, että silloin mä ajattelin, että ai vittu, tää on helppoa, tiedätkö, tulee vaan 1 000 päivässä. Mä ajattelin, että tulee olemaan semmoista helppoa, mutta se oli avajaiset ja hirvet mainokset sun muut sinne, jotka teki sen hype. Ja sitten ei se tietenkään jatkunut 3 000 euroa päivässä tyylillä, vaan sitten se tippui sinne 300 euroa ja sitten se alkoi siellä pikkuhiljaa kasvamaan. Mutta mä muistan, kun se tapahtui, mä ajattelin, että vittu, tähän on helppoa. Musta tulee rikas niin kuin kuukaudessa. Joo. Se oli ihan niin. Milloin sä avasit ensimmäisen, tai niin kuin eka kerran? 2018 keväällä, 3 vuotta sitten, 3,5 vuotta sitten aikaa. Joo. Eli siinäkin on tavallaan se meidän tämä ikäero on myös siinä, että mä olin niinku 20 vuotta aikaisemmin. Joo. Mutta siinä oli just se, että silloin ei ollut tuota hirveästi, eikä tämä oikeastaan suoraan sanottuna minkäänlaista tietämistä Googlesta ja eikä ei ollut verkkokaupat, ei ollut niin iso juttu, mitä ne oli nykyään. Että toi, mitä sä teit, niin sehän oli paljon niin kuin wow, tiedät sä. Että, kun silloin mähän tuli suoraan verkkokauppa-aikoihin. Joo, eihän siinä ollut silloin mitään muuta kuin tuota, mulla oli tukena ja apuna tuota, niin Podilehti tai mikä se nyt KP Oraman lehti silloin olikaan. Nehän on vaihtanut nimeä ties kuinka monta kertaa, mutta sinne aina sen mainoksen sai. Ja sitten kyllä siinä se tietynlainen hype ja se Kotsilla nimi ja sen kautta tuoma semmoinen, niin kyllä se auttoi tosi paljon. Ja sitten semmoinen, musta tuli varmaan semmoinen, kun mä oon ollut pienestä pitäen, tai aina semmoinen, niin kuin tykkään keskustella ihmisten kanssa ja jeesata ja niin kuin jakaa tuota reeni-ajatusta ja auttaa ihmisiä, niin siinä oli kiva semmoinen vuorovaikutus syntyi nopeasti niin kuin, ja sieltä muistan ihan alkuajalta, niin sieltä tuli semmoisia asiakassuhteita ja ihmissuhteita, ystävyyssuhteita, mitkä on niin kuin edelleenkin olemassa tavallaan, että ne kesti koko sen yrityksen ja bisneksen ajan ja ne, niin kuin ne, se on jännä monesti niin kuin suomalaiset ihmiset tuntuu, että ne on niin kuin tosi semmoisia, että kun ne kiintyy johonkin, niin ne on niinku tavallaan käyttää sitä samaa yritystä tai suotuista. Mä oon itse asiassa myös semmoinen, että mä oon tosi paljon semmoinen, että mä en ole pelkästään, kun monethan on se, että jos sulla on parturi, niin sä parturiin vaihdat. Se on vähän sama asia, kun sä vaihtaisit muijasta, että sä et vaiha parturiin. Mutta mulla on monet muutkin asiat, että mä en vaiha,
Mutta mä oon myös semmonen, että jos mä saan paskaa palvelua, mä alan boikotoimaan todella vahvasti. Että ton ei enää ikinä tukea. Et mä haluan supporttaa. Mä yleensä aina valitsen ne pienet kaupat ja putiikit ja luon sen yhteyden siihen. Ja se itse asiassa toimii täällä Brasiliassa tosi hyvin. Mä saan tosi paljon kontakteja ja kavereita just sillä, että mä aina supporttaan sitä yhtä paikkaa. Ja sä ajattelin, että tuolta tulee taas tuo rikas gringo, ostaa kaupat tyhjäksi, tiedätkö? Niin se jeesaa tosi paljon. Joo, ihan sama. Ja sitten itse kun on pitkän yrittäjäuran käynyt läpi, niin nimenomaan se on tullut erittäinkin vahvasti, että niin kuin esimerkiksi täällä Espanjassa, missä nyt asutaan, niin mä just käyn samalla parturilla semmoisessa pienessä kivassa American Style barbershopissa, missä on niin kuin nuori pariskunta yrittäjänä. Mä aina heitän vähintään 5 tai 7 euroa, mitä on tipit päälle ja muuta, ja käyn aina, on käynyt koko tämän ajan siellä, ja sama koskee muitakin, että pienyrittäjiä yrittää niin kuin jeesiä mahdollisuuksien mukaan, tai niin kuin, ei se koe sitä minä jeesaamisena, vaan niin kuin käyttää heidän palveluitaan. Kyllä. Se on just parasta mun mielestä, että ja tukee. Se on parasta tapa tukea, että sun, että saat just se palvelu siihen, ja se on niin kuin semmoinenkin pieni asia, mikä suomalaisessa kulttuurissa, tai niin kuin ylipäätään tuollaisessa niin kuin jos puhutaan tästä tippaamisesta tai annetaan joku juomaraha tai muuta, niin se on mun mielestä aika kadonnut kansanperinne, mutta kyllä mä huomaan, kun maailma on kiertänyt ja käynyt paikoissa tosi paljon, niin se pieni asia, mikä ei ole sulta yhtään pois, jos sä annat sen muutaman euron tai dollarin, niin se seuraava kerta, kun sä tuut siihen samaan paikkaan, on se sitten ravintola tai muuta, niin se on niin kuin se on niin, niin eri asia, että se ei ole välttämättä heillekään se raha se juttu, vaan se ajatus siitä. Että täällä on nähnyt monta kertaa tuossa sillä tavalla, että jos heittää jonkun ravintolan ruuan päätteeksi vaikka 10 euroa, niin ne on, että ei, että mitä. Joo. No, se on sulle niin sinun tippiä tätä siitä. Joo. Mulla on 2 hyvää juttua tuohon. Yksi on se, että jos me tilataan Uber Eatsista aina ruokaa, jos haluaa tai muuta, jos haluaa cheat meal, niin se on Uber Eats aina täällä jotenkin. Ja me otettiin jouluaattona, meiltä oli sille, että me halutaan nyt pizza. Meillä on Melissan kanssa semmoinen, että aina joulussa me syödään pizza, muuten me syödään keikinä pizza, se on jouluaatto ruoka. Mm. No me sain tilattua pizzan, kai monien vaikeuksien kautta, voit kuvitella kuinka haastavaa joskus illan saada pizzaa jouluaattona. Mm. Mä sain pizzan tilattua, pizza tuli, ja se oli noin 8 euroa, kun mä jätin ekstra tippiä. Mä sanon vaan sille Feliz Natale, eli hyvää joulua, ja jätin sen ja näytin tälle, että ei tarvitse. Niinku. Se oli ihan äimänä, niin kuin, että, koska mä annoin sille sen 2 tunnin liksan tippinä. Joo. Niin huono palkka niillä on. Mä annoin 2 tunnin liksan tippiä siitä, että se toi sen pizza mulle. Ja se ei vaikuta mun taloudellisen tilanteen yhtään mitään, jos mä annan sen 8 EG tippiä. Se ei vaikuta mun elämään millään tapaa, mutta jumalauta mä tein sen illasta ja joulusta ainutlaatuisemman. Ja me saatiin se meidän pizza. Toinen hyvä esimerkki on, mitä teidän kaikkien kuuntelijoiden kannattaa nyt miettiä. Jos sä oot yökerhossa, sä näet sen portsarin siellä, jätä sille nyt jumalauta vähän tippiä, koska vaikkei sulla ole mitään tekemistä sen ihmisen kanssa sillain, mutta mä aina ajattelen sen, mä jätän aina portsarin tippiä, koska mä menen baariin, ja mä en todellakaan, ja ainakin tässä sanoin, että lihaksikkaat ihmiset on yleensä aika provosoivia, että jos joku haluaa alkaa haastaa riitä, niin yleensä ne isoimmat tyypit haetaan sieltä, ja niihin lähdetään purkasta huonoa oloa, ja sitä, että ei saa seksiä tai jotain, en tiedä miksi. Mutta mä menen baariin, ja mä oon päihtynyt siellä, mä en pysty edes puolustaa itteeni, ja mä oon erittäin hyvä maalitaulu tällaiselle, niin mä aina ajattelin, että jumalauta, että tämä tyyppi olisi kuitenkin katsonut mun perään siinä vaiheessa, kun mä en ollut hyvässä kunnossa, mä en pystynyt itse katsoa itteni perään. Mulla on aina sellainen, että hei, kiitos, että vähän tsekkasi mun perään, vaikka ei ollut mitään riitä tilannetta. Niin siitä huolimatta mä aina jätän sen, koska mä tiedän, että jos olisi tullut joku riitä tilanne, joku olisi aikana vetää mua pataan siellä, niin se portsari olisi tullut ja repinyt sen apina vittuun mun päältä ja mahdollisesti auttanut mua, tikannut mut sun muuta, tiedät sä, että mä aina jätän ovimiehelle, jos mä itse, varsinkin jos mä oon itse päihtynyt ja mä ajattelen, että mä saatan tarvita tuon apua ehkä tänään, niin aina jätän tippiin. Totta. Tämä on mulle erittäin tärkeä. Totta. Juuri näin. Siirrytään sitten vielä sun kisauraa, anteeksi, ammattilaiskisauraan, eli monetko ammattilaiskisat sä kävit, ja niin se sitten päättyi. Mulla on tässä tää kuva, kun sä viimeisistä kisoista näyttää aika kireellä ja hieno mousti. Mä tykkään tosta mousesta, toi on
tosi, tosi kova. Jos mä jotain saisin tähän kuvaan sanoa, niin vastus lateraaliksi ja pikkus ehkä uraa vaan syvemmäksi. Mä tiedän, sä näyttää vähän siltä, että sä jännittää tuota reittä ja jää täysin tuossa kuvassa, mutta toi on tosi hieno tuo mousti. Rinnassa näkyy säikeet. Ei tuossa näe mitään niin kuin virhettä oikeastaan. Toi tosi kova. Ja naama kyllähän niin kuin death face tyylillä. Että... Joo, se montako oli... kisassa kävit ja mihin se loppui sitten ja miksi? Siis mites niitä nyt niitä kisoja tuli? Ei niitä monta tullut. Suomen kisa oli ja sen jälkeen oli sitten... Tämä, mistä sä ilmeisesti katsot sitä kuvaa, niin se on Manchesterin. Joo, tämä Manchester. Vuodelta 2012. 12, kyllä. Se oli se mun viimeinen kisa ja se oli semmoinen, missä oikeasti oli kunto hyvä, mutta se oli vähän semmoinen niin kuin juoksutettu, että siihen olisi pitänyt vähän tankata enemmän. Mutta se oli jännä, kun oikeasti niin kuin vedettiin tosi pitkään matalilla tai lähestulkoon olemattomilla hiilareilla siinä, niin se oli jännä, kun siinä niin kuin viimeisen kahden viikon aikana rupesi tulemaan semmoisia detaljeja, mitä ei ollut itse sitä ikinä nähnyt. Joo. Muun muassa käsistä, ojentajista ja olkapäistä. Ojentajista ennen kaikkea tuli semmoista. Ja se oli tosiaan kovaa. Siellä oli semmoinen line-up. Siinä oli muistaakseni Sean Roden oli ja Johnny Jackson ja Rolly Winkler ja tämän tasoisia kavereita. Mä muistan, että siellä oli joku 50 kaveria semmoista, mitkä on ollut niin olympia top 5, top 6. Joo. Siinä se sitten oli, ei se ollut se, Manchesterin kisa ei ollut semmoinen, että hei, tähän tämä loppuu. Vaan mulla oli semmoinen ajatus, että nyt otetaan vähän huilia ja happea ja katsotaan ja jatketaan vuoden kahden päästä. Joo. Mutta sitten siinä tuli kaikkea muuta häslinkiä henkilökohtaisessa elämässä, parisuhteessa ja yrityselämässä haasteita ja kaikkea tämmöistä, niin tavallaan se oli sitten... Tärkeimpiä asioita, joita piti hoitaa aika pois alta. Ja... Siinä oli paljon asioita. Paljon asioita, mitä piti hoitaa ja järjestää. Se on niin kuin, se oli kovaa aikaa sillä tavalla, kun mä olin äärimmäisen intohimoinen yrittäjä, mitä tietysti on vielä edelleenkin, mutta siinä samaan aikaan, kun sä kilpailet niin kuin ammattilaistasolla kehonrakennuksessa, niin mulla oli parhaimmillaan 8 myymälää Suomessa ja joku 40 työntekijää, ja mä olin niin kuin yksin yrityksen omistajana. Ja vielä tuossa vaiheessa mulla ei ollut niin kuin tavallaan ketään siinä semmoista niin kuin oikeaa kättä tai vasempaa kättä. Noihin aikoihin minä sitten palkkasin siihen ihmisen, niin kuin, en toimitusjohtajaksi, vaan niin kuin tämmöisistä tavallaan johdon assariksi tai näin. Että siihen asti mä hoisin niin kuin hommia täysin yksin ja yritin mahduttaa treenit ja kaiken. Ja siinä, jos miettii, että Suomessa on ympäri Suomea 8 liikettä, niin siinä oli vauhtia ja tilanteita. Joo. Monihan tuommoista pitää, niin pitää varmaan täysin älyttömältä, että miten tuohon voi mahduttaa kilpailemisen, mutta se oli siihen aikaan tuntui siltä, mutta näin jälkikäteen ajateltuna, niin olihan se niin kuin kynttilän polttamista molemmista päistä. On siis... On se ehdottomasti. Monet ammattilaiset nimenomaan, niillä on se tilanne, että ne tienaa aika paljon vähemmän, mutta ei tee mitään muuta kuin sen kehonrakennuksessa. Niillä on muutamat photoshootit tai joku pieni sponsorijuttu, joka takia. Mutta muuten ne voi kaiken arjen vaan toteuttaa kehonrakennusta, mutta sulla oli kaikki toi muu siinä ympärillä. Joo, ja mä olin jotenkin, niin kuin, näin jälkikäteen voi ihan rehellisesti sanoa, että mä olin varmaan niin kuin, jotenkin, niin kuin, mulle se, niin kuin, se diettaaminen, se on niin kuin, mä voisin kuvitella, että se on tietynlainen semmoinen niin kuin joku huume, mikä antoi niin kuin sen valtavan energiaa. Mä olin niin kuin äärettömän energinen. Semmoinen niin kuin, ihan niin kuin joku, mä olisin ollut koko ajan, kun mä olen edelleenkin, jos mä niin kuin aloittaisin tästä dietin, niin mä pääsen se ratas pyörähtää, se kroppa ja mieli pyörähtää siihen diettimoodiin. Niin se on ihan sama kuin mulle olisi löyty adrenaliiniruiske. Joo. Mä olin niin kuin semmoinen supersuorittaja. Ja tein, mutta näin jälkikäteen sanottuna, niin se oli juurikin niin kuin kynttilän molemmista päistä polttamista. Ja eihän semmoista niin kuin kenenkään kroppa ja mieli kestä.
Joo. Että tota, kyllä mäkin sitten, kun kaikki nuo yrityskuviot ja muut tuota sitten alko siinä niin kuin menemään alaspäin ja muuta, niin kyllä se oli henkisesti tosi rankkaa. Ja sitten huomasi sen, että vittu, sä oot tehnyt oikeasti tässä 10 vuotta niin kuin yötä päivää. Ja niin kuin se oli, niin kuin, siinä menee aika lailla niin kuin ventiksi sitten. Että, joo. Että niin kuin kehonrakennuksellisesti tuo oli, se oli hienoa aikaa, mutta jos näin jälkikäteen ajattelee, niin olisi pitänyt höllätä ja olisi pitänyt siinä vaiheessa, kun business alkoi olla luokkaa 4 miljoonaa liikevaihtoja ja näin, niin siinä vaiheessa mun olisi pitänyt tehdä aivan järkevä tämmöinen niin kuin ratkaisu, että palkata ihmisiä sinne ja ottaa itse vähän aikaa enemmän itselleni, mutta mä olin se itsepäinen yrittäjä, joka halusin niin kuin pitää tavallaan tyhmästi kaikki langat käsissäni, ja se on, jos siellä yrittäjiä on kuuntelemassa, niin tuota, se on se ihan viimeinen virhe. Joo, mä voin sanoa tähän, että mulla on semmoinen tilanne, että mulla on varmaan 10-20 alihankkia töissä. Joo. Se mahdollistaa mun niin kuin levittäytymisen. Joo. Ja laajentumisen, mutta auta armias, kun maanantai ja mä elän 5 tuntia jäljessä Suomeen, niin mä herään Suomen aikaa, tiedätkö, 3 iltapäivällä. Joo. Niin se mun puhelin, siellä on 20 viestiä, mitä tämän kanssa, mitä mun kanssa, hei, tämä ei onnistu. Vittu, mikä päänsärky heti aamusta, että jos on palkkaa ihmisen, niin palkkaa nyt se ihan johtoasema, että sen ei tarvitse kysellä sulta, mitä tämä tehdään, koska tuossa on myös rasittava, että jos sä palkkaat vain niin alihankkia sinne töihin, niin siitä se kyselee ja vaivaa sua ja aiheuttaa sulle lisää päivää, vai toki se mahdollistaa sun laajentamisen ja sun on enemmän ihmisiä, niin se vaan tarkoittaa aina enemmän tulostakin, mutta tota, siinä on myös oma vaivansa, että jos ei se ole kunnolla johtoasemassa tai sillä ei oikeutta päättää asioista, niin se on tässä toinen. Joo, ja mulla oli tuossa omassa, se oli niin kuin tuossa jo aiemmin puhuttiinkin, niin sehän niin kuin koko business tietyllä tavalla alusta saakka lähdettiin tekemään silleen niin kuin tietoisesti ja ei niin tietoisesti, mutta kuitenkin niin tuota, nimenomaan minun henkilöprofiiliin. Ja sitten tuota, niin kyllä mä muistan ihan sitten, kun oli niitä liikkeitä ympäri Suomea, niin kyllä mä aktiivisesti kiersin. Mulla oli parhaana vuosina 70 000 kilsaa tuli kilometrejä, kun mä ajoin tuota liikkeiden välillä ympäri ämpäri ja kävin sitten tapaamassa sekä työntekijöitä että totta kai asiakkaita. Ja se oli kyllä hienoa sitten, kun aina kävin nähdä niitä pitkäaikaisia asiakkaita jossain Jyväskylän liikkeessä tai Kuopion liikkeessä tai Helsingin liikkeessä. Ja siinä ei ollut niinku semmoista vapaa-ajan ongelmaa, että yleensä silloin yrittäjän aikoina sitten joulun aikaa oli aina semmoinen, että jouluna 3 viikkoa tosiaan niin kuin pois Suomesta, ja sitä mä käytin niin kuin koko ajan 25 vuoden ajan, että mä olin aina niin kuin joulut. Se oli oikeastaan se yrittäjä, semmoinen seesteisempi aika se, kun mennään jouluviikolle ja lähelle aattoon, niin siinä vaiheessa mä aina läksin ja tulin sitten uudelta vuodelta takaisin. Joo, joo. Itse olen huomannut kanssa, että joulu- ja uusivuosivälit ja vaihdot, niin on ollut aika helppoa kyllä työrintamalla, että ei ole niin vaivallista, että vaan menettävät sun muut, niin ne on joululomilla sun muuta, niin tota, se on vähän helpottanut aina tätä kiirettä. Mutta nyt tällä hetkellä sä elät, niin kuin viimeksi puhuttiinkin, niin sä elät semmoista sapattivuotta, eli sä oot ottanut täysin aikaa nyt itsellesi, keskityt ittees elämään, mieti mitä sä haluat tehdä, niin onko kerennyt aukeaa vielä mitään nyt? Kauan sä oot viettänyt tätä sapattivuotta? Joo, mä tein tuota ne yrityskaupat tuossa keväällä toukokuussa ja siinä oli silloin muutamia projekteja, mitä mä vielä niin kuin muutamiin tuota, tahoihin hoisin tämmöistä vähän niin kuin konsultointityyppistä hommaa, mutta sen jälkeen sitten ollut vähän tälle enemmän ja vähemmän, niin kuin, tai siis minullehan tämä on tämmöinen elämä, vaikka teinkin valmennushommia jonkun verran ja jotain maahantuontijuttuja, niin tämä on mulle aika lailla sapattia. Että kyllä tässä niin kuin ajatuksia tulee koko ajan ja uusia yhteyksiä ja ihmisiä tulee ympärille, mutta ei mitään semmoista, niin kuin sanotaan, semmoista veret seisauttavaa yhtä juttua. Ja nyt tässä ehkä enemmänkin tarkoituksena olisi löytää semmoinen, semmoinen niin kuin tulevaisuus, mitä se sitten sisällään pitääkin, että se ei sitoisi mihinkään paikkaan. Joo. Että tuota,
Mä teen tällä hetkellä tosiaan valmennuksia jonkun verran ja sitten mä teen niin kuin maahantuontia ja tukkukauppaa. Semmoista, mitä mä pystyn tekemään etänä olematta missään tiloksissa mihinkään. Tämmöisenä mä haluaisin sen pitääkin. Että... Ja eikä vaadi aikaa liikaa. Ei vaadi aikaa. Joo, että tällä hetkellä mä käytän ehkä noin päivässä noin 2 tuntia, mitä mä teen koneella hommia ja sitten mä en tee muuta. Tuollaista mä ajattelin, tuollaista mä haluaisin pitää mun eläkkeen, että niin kuin tunti 2 hommia päivässä ja sitten muuten vaan, että koska jos olisi ihan täysin tekemättä, niin se olisi varmaan hauska hetken aikaa, mutta mulla on aina pitää olla joku projekti tai joku juttu käynnissä, niin kuin me puhuttiinkin silloin aikaisemmin. Että... Joo, tai itse asiassa tuommoisen hurlumhei elämän jälkeen, missä on oikeasti ollut tehty koko ajan ja ihan vitusti liikaa, niin sen jälkeen tämmöinen 2 tunninkin juttu tuntuu ihan mitättömältä, mutta kyllä se antaa henkisesti semmoiset, että sä teet jotain ja hoitelet asiat. Ennen kaikkea sitten se, että kun kuitenkin niin kuin jokainen ihminen tarvii tietyn verran leivän päälle jotain, niin on hyvä, että sitä tietynlaista semmoista niin kuin sisään tulevaa pääomaakin tulee. Joo. Ainakin itselle yrittäjähenkisenä, vaikka jotakin, niin kuin, totta kai on sukan varressakin, mutta niin kuin mä haluan kuitenkin, että se menoliikenne ei ole minusta poispäin. Joo. Mä haluan varmistaa sen, että sitten niin kuin... Niin, mietin nyt, jos sä vaikka elät seuraavat 50 vuotta vielä. Niin. Eli jos sä elät 110-vuotiaaksi vaikka tai jotain, niin, tai 100-vuotiaaksi, niin kyllä siinä kerkee vielä rahaa käyttää. Joo, kyllä, ja sitten se, että nyt on niinku semmoinen, taittiin puhuakin siitä, että se on niinku tämä tilanne, mikä on niinku kulminoitunut tässä nyt viime kevään jälkeen, niin se on tavallaan se, mitä mä oon 25 vuotta aina niinä raskaimpina yrittäjäuran hetkinä mä oon viettinyt, että hitto, sitten kun mä myyn tämän yrityksen, sitten kun mulla on 1 miljoona rahaa, niin sitten minä vaan oon. Reenailen, luen kirjoja, otan aurinkoa, oon jossain helvetin lämpimässä paikassa, nautin elämästä, juon lasin viiniä silloin kun huvittaa. Mutta mitä vittua, sitten kun se tilanne on nyt tässä ja nyt, sulla on kaikki juuri nuo edellä mainitut asiat, niin sä oot saatana huuli pyöreänä, että miten tätä elämää eletäänkin. Ootko lukenut kirjaa? Ootko sä nyt lukenut kirjaa? Mikä kirja sä oot lukenut? En ole lukenut. Mä oon lukenut itse asiassa kuunnellut äänikirjoja. Okei. Okay. Äänikirjoja, mitä erilaisempia. Mitä äänikirjoja sä oot lukenut? Mä saatan ottaa itse kopin siitä, mitä mä kuuntelin jokin verran kanssa. Tämmöisiä niin kuin henkilökirjoja. Ai vähän aikaa sitten Jere Karalahteen ja näitä tämmöisiä. Sitä moni kehuu nyt sitä Karalahteen. Joo, kyllä. Terveisiä Jerelle, jos sattuu näkemään tämä. Niin laitoin kyllä hänelle henkilökohtaisesti viestiäkin, että oli kyllä makea setti. Ja nuo äänikirjat on siinä mielessä hyviä, kun sä voit vaikka lähteä kuunnella sitä, jos siinä on mielenkiintoinen niin kuin kappale menossa, niin sä voit kuunnella sen vaikka tuossa autossa salille mennessä. Joo. Niin, tai lentokoneessa, lennoilla. Mä tein sitä arbisessa, vittu, kun oli pitkiä arbisia välillä dietillä. Tai niin, mä aina, se arbisessa tuli kiva, kun laittoi aina. Mentulan Jarin kirjan kuuntelin, se oli hyvä. Harvi vaan, että se loppui nopeasti. Joo, Mentulan kirjan kanssa minä kuuntelin itse asiassa muistaakseni ihan yhtenä päivänä. Joo, siinä oli, se monta päivää. Joo, siinä oli hyvä se, kun totta kai niin kuin ollaan kavereita ja tuttuja pitkältä aikaa, niin se niin kuin tavallaan imi. Karalahteen mä en niin henkilökohtaisesti tunnen sen enemmän muuta kuin tiedän kaverin, mutta tuo Mentulan kirja oli ihan miellyttävä sillä lailla lyhyenä katsoa ja kuunnella. Mutta joo, sitten kaikkea mahdollista, ihan kaikkea mahdollista. Aijahuaskasta, sijoituksista, kryptovaluutoista, kaikesta mahdollisista. Oletko tämän kryptoon lähtenyt vielä mukaan? No tavallaan vähän, mutta hyvin vähän. Joo, sama homma. Vähän siellä on muutamat munat laitettu sinne koreihin ja katsoa sitten kukkii tuossa. Joo. Niissä kannattaa olla sillä tavalla, että laittaa sen verran, kun on valmis tavallaan häviämään. Tai niin kuin sillä kyllä, kyllä. Ei kiireellä ja silleen pitkän aikavälin juttuna ja nimenomaan, että ei kaikkia munia yhteen koriin. Just näin. Mm-hmm. Toi olikin vähän, että mun pitää saada munia vähän levitettyäkin. Muualle, joo, että... se muuten on semmoinen, minkä sanon tosiaan, kun nyt tässä niin kuin 2 yrittäjääkin niin kuin keskustelee, niin se on, minä itse tein vähän semmoisen virheen siinä, että
että se kaiken niin kuin hajauttaminen ja niin kuin, ihan niin kuin yrityksen pyörittämistäkin ajatellen, niin semmoinen, että se on vähän niin kuin just se sanonta, että ei kaikkia munia samoin kori, että se niin kuin hajautetaan juttuja ja tehdään. Joo. Että on vähän PC-suunnitelmaa. Niin, kaikki ei ole yhdestä asiasta. Niin kuin se ketju oli se sitten mikä tahansa, niin se ei ole niin kuin sille, että jos yksi asia kusee, niin se koko paletti ei mene nurin. Niin, ja sä nukut myös yöt paremmin, jos sä oot tietoinen, että no jos toi kaatui, niin heitä, mulla on vielä noin kaksi tuossa. Että... Joo. Ja se on tosiaan, niin kuin näin jälkikäteen voi sanoa se, että kyllä kannattaa, jos on, sitten kun yritys kasvaa, niin on tosi järkevää palkata niitä leikkisesti sanottuna itseään viisaampia ihmisiä sinne, tai niin kuin kykeneviä ihmisiä, jotka kantaa vastuuta ja tavallaan ottaa sitä, ei suoranaisesti vastuuta pois sinulta, vaan antaa sinulle enemmän aikaa tehdä sitä tuottavaa työtä. Kyllä. Kyllä ja myös sinulle sitä vapaa-aikaa. No mulla on sen takia esimerkiksi, mullakin on tässä siivoja, niin kuin joka vieraili tuossa äsken podcastissa. Mä voin nyt sanoa se, kun se ei ymmärrä suomen kieltä, mutta mä maksan hänelle 200 reaalia, joka tarkoittaa 25 euroa, 26 EG. Se siivoo aamu 9, aamu 8, 3, 4, 5. Kokonainen työpäivä. Joo. Tuolla hinnalla. Joo. Mieti, jos mä joutuisin käyttää itse sen ajan 7 tuntia siivoamissa mun kämppää, lattia ja kaikkea näitä 2 kertaa viikkoa. Hmm. Mä tiedän paljon enemmän tunnissa kuin 25 euroa, tiedätkö? Niin kuin, että se on vaan taloudellisesti mulle järkevää, että tuolla joku hoitaa tuon siivousjutun, ja mä voin vaan istua tässä koneella sen 10, 12, 14 tuntia, niin kuin mä aikaisemmin sanoinkin, koska tässä kun mä istun, niin ja esimerkiksi tässä, niin tämä on kaikki mun työtä, ja tätä mun kuuluu tehdä, ja jos mä vaan teen tätä, niin taloudellinen tilanne on parempi, mutta jos mä oon tuolla keittiössä putsaamassa tiskejä ja lattiaa ja kaikkea tätä, tietenkin mä teen sitä, koko ajan ohi menneen mä vähän hoidan näin, mutta jos mä otan semmoisen, no nyt tämän päivän mä siivoon, niin siitä tulee aika kallis päivä mulle. Joo, ja tuo on niinku syytä tajuta yritysmaailmassa, mulla meni pitkään ja mä ammuin siinä monta kertaa ohikin, että mä niinku kannoin liian paljon niinku asioita omilla harteillani ja tein just sitä, tavallaan, mikä vei minut sieltä pois sieltä tuota, niin kuin tuottavasta ja merkityksellisestä toiminnasta. Saatoin olla, enkä halua missään nimessä sanoa tai vähätellä, että joku työ on toista arvottomampi tai näin, vaan se, että kun sä oot kuitenkin se yrityksen aivot, moottori, kone, joka vie sitä dynaamisesti eteenpäin, niin siellähän paikallahan sinun on oltava, mikä tuottaa ja tekee tulosta ja vie yritystoimintaa eteenpäin. Ja se, että sitten sun pitää jakaa niitä tehtäviä, niin kuin tässä tapauksessa just siivousta, on se joku verkkokauppalähetysten pakkaus tai muuta, niin ne on isoja asioita. Ja myös se, niin kuin, mikä jälkikäteen niin kuin, on vasta tullut ja kristallisoitunut, on se, että kun sä oot sen yrityksen omistaja, niin sun pitää vittu huolehtia oikeasti myös sinun henkisestä ja niin kuin kaikin tavoin sinun hyvinvoinnista. Kyllä, kyllä. Että ei sulle löy vastakappale, että ei siihen niin kuin oteta lennosta, että hei, otetaanpa tuosta toi varatimo tilalle. Ei ole sellaista. Että... Timo menee nyt tuonne vähäksi aikaa niin kuin lepäämään muutamaksi kuukauden, otetaan varatimo hoitamaan, niin ei onnistu. Ei onnistu. Joo. Sitä se on. Mutta sä sanoit tuossa vielä, että... No, tai oikeastaan sä vastasitkin tuohon, mutta niin kuin sanoit, että ei ole... niin kuin alempiarvoisia töitä, mutta kyllä sitä vähän on, koska ei ne muut, ei ole niitä varatimoja, ei ole vara-arja, ei ole varatoimitusjohtajaa, ja ei ole niitä, muilla ei ole niitä aivoja, niitä ideoita, sitä tietoa, että sä oot hankkinut ne vuosien työllä, vuosien opiskelulla, käynyt koulut sun muut, joka on tehnyt susta arvokkaamman ihmisen, niin kuin tässä asiassa tavallaan. Ei mä nyt sano, että arvokkaampi ihminen meitäkään muuten, mutta arvokkaampi ihminen, että sun aikas on arvokkaampaa, sen takia toi siivoja tekee tuolla no 25-7, niin mitähän siitä tulee 3-4 euroa tuntiliksalla, tiedätkö, töitä. Mun tuntiliksa ei ole 3-4 euroa, koska mä oon kouluttanut, mä oon vienyt, mä oon tehnyt ja rakentanut ja kuluttanut aikaa taas. Että, juuri että näin. Sitä se on vaan raasti sanottuna, mutta tota, ei se ihmisestä parempaa kuitenkaan tee. Joo. Olisiko vielä jotain loppuun sanottavaa kuuntelijoille, viisaita opetuksia, ohjeita, neuvoja nyt tälleen niin kuin enemmän elämää nähdenä kokeneempana kantapäiden
kantapään kautta oppineena myöskin. Mä aina haluan kuunnella itsekin viisaammilta ja kokeneemmilta vinkkejä ja neuvoja, koska jos mä itse päättäisin, kyllä mä tiedän tämän jo, niin mä en olisi ikinä kehittynyt mihinkään pisteessä elämässäni. Joo, varmasti noita olisi paljonkin, jos lähdettäisiin puhumaan niin kuin ylipäätään reenaamisen ohella kaikesta muustakin varmaan. Enkä mä tiedä, onko mä nyt niin kuin hyvä ihminen niin kuin elämänoppeja jakamaan tai parantaa. No kerro treenaamisesta ainakin. Kerro, no, sanotaan siitä treenaamisesta niin semmoinen, että jos siellä on nyt nuoria kotsilloita tai näin poispäin, niin silloin kun se treeni intressi ja se ajatus siitä lihasten kasvattamisesta tulee ja se ajatus kilpailemisesta mahdollisesti, niin se on just täytyisi niin kuin, se ehkä se suurin, mitä mä yritän noille nuorille, joita mä oon valmentanut ja valmennan tai ylipäätään ihmisille, se, että mitä sä haluat tehdä, että nostetaan rautaa ja nostetaan isoja painoja versus se, että rakennetaan kehoa, niin ne on tavallaan kaksi eri asiaa. Ja mulla on ollut muutamia ihan super lahjakkaita nuoria kavereita tuossa, jotka on kehittynyt tosi paljon, mutta se suurin tavallaan, mitä mä oon yrittänyt koko ajan sinne niin kuin lusikalla syöttää, on se, että ei lähdetä tekemään niitä virheitä, mitä minä tein. Ei tähdä punertamaan niskan takaa jollain 140 kilolla, mitä itse kokeilin joskus ja huonolla menestyksellä, mutta se, että niin kuin se lihasten kasvattaminen, se perustuu ihan täysin muihin seikkoihin kuin siihen, että sä vedät maksimimääriä. Kyllä. Että se on mulle se suurin, että se, ja se ennen kaikkea niin kuin se, että sen on niin vahvasti se mieli mukana, että monesti mä tuossa just vähän aikaa sitten yhden valmennettavan kanssa puhuin siitä, kun ihminen sanoi, että on hirveän vaikea saada niin kuin motivaatio. On ollut vähän siellä ja täällä elämäntilanteita ja muuta, niin kuin, jotka haittaa sitä niin kuin treenimoodin syntymistä ja näin poispäin. Mutta ensinnäkin tilanne on se, että silloin jos on paskafiilis ja liian paljon painetta niin kuin henkisellä puolella tai korvien välissä, niin silloin älä mene salille ollenkaan. Ota aikaa. Lepääpä ja lepopäivä ja niin kuin anna sen tavallaan sen treenikiiman tulla sieltä niin kuin itsestään, koska se on satavarma, että se tulee. Välillä tulee niitä hetkiä, että ei kiinnosta paskaakaan, mutta siinä niin kuin pitäisi olla vahva ja ajatella näin, että nyt mä annan itselleni aikaa, tämä päivä käytetään lepoon tai johonkin muuhun, mutta tämä päivä tulee maksamaan itsensä takaisin siinä, että seuraava reeni ja sen seuraava on taas niin kuin hiton paljon kovempi. Tämä on vitun hyvä neuvo, koska tämä on nimenomaan myöskin se, mitä Dorian Yates opetti mulle ja varmasti sullekin se kertoi. Just sen levon ja sen treenin suhde. Mä monesti sanon ihmiselle, että kun sä treenat se pieni, kun sä lepäät se kasvat, kuinka monena päivänä sä haluat kasvaa ja kuinka monena päivänä sä haluat treenaa. Mä treenaan, silloin kun mä kasvatan lihasmassaa, paras toiminta on mulle, että mä treenaan joka toinen päivä. Joo. Joka treenin jälkeen mä saan 48 tuntia aikaa lepäyttää keskushermostoa. Ja vaikka mulla on seuraavan päivän, ei vittu tekisi vielä mennä treenaamaan. Mä säästän ja annan sen nälän kasvaa sille seuraavalle päivälle. Ja sitten kun mä pääsen treenaamaan, jes, mä saan tässä mennä treenaamaan. Ja mä katson mun treenivideosta paljon, mä viimeksi tein, fuck it, mun on pakko kehittyä. Tiedätkö, että siihen tulee se into ja se halu, just mitä sä sanoit tuossa, että sä anna sen kasvaa. Ota hyöty siitä päivästä, lepää. Ja esimerkiksi eilen meillä oli tosi idioottimaisen tyhmä riita mun tyttöjen kanssa. En mä sano sitä riidaksi, vaan semmoista pientä vittuudua. Molemmilla oli vähän menkät tai jotain. Ja sit mä menin siihen treenaan, ja en mä sitten saanut treeniä aikaiseksi. Mä otin meidän tuulettimeen siellä salilla ja heitin sen seinääkin, kun palo hermotti. Et se eikä se treenistä tullut hevon helvetti. Jos pitänyt vaan lepää, en mennä seuraavan päivänä vielä enemmän palautuneena ja sillä suurella nälällä treenaamaan, niin sit olisi tullut hyvä reeni. Joo, itse on ainakin semmoinen niin tunneihminen tai semmoinen, että mä oon aina ollut, että mulla pitää olla kaikki niin kuin, tai niin kuin kaikki mahdollisimman, tiedätkö, niin kuin silleen smoothisti, että ei mitään riitaa saa olla mitään, eikä saa olla mitään juttuja, mä en halua viedä salille, ja sitten kun mä menen sinne, niin mä oon sitten siinä moodissa, siinä ei niin kuin välttämättä hirmu sosiaalisia olla, ja sillä tavalla, että se on myös sille, että se on sitä aikaa sinulle, se on aikaa sille reenille ja varsinkin silloin, kun ollaan uran alussa tai ollaan reenaamassa kisoja varten,
niin se on se hetki, milloin ne duunit tehdään. Ja sitten niitä kaikkia työmurheita, parisuhdemurheita ja muita murheita, niitä voi käsitellä sitä muuta, mutta semmoinen niin kuin oikeasti. Ja se, että jos tuommoinen tilanne niin kuin sullakin on, niin sun ei olisi pitänyt niin kuin järkevästi sanottuna, sun ei olisi pitänyt mennä salille ollenkaan. Ei niin, kyllä, nimenomaan. Toinen asia, mikä tuossa on se, että kun tuossa alussa puhuttiin sitä, että minäkin olin silloin 25-vuotiaana, mä pystyin ottamaan jostain niin kuin penkiltä jo muutaman toiston 240 kilolla. Niin kuin siinä vaiheessa pikkuarilla olisi ollut niin kuin järki päässä. Okei, välillä olisi voinut käydä siellä, mutta olisi tultukin niissä reenipainoissa. Mä olisin siinä kohtaa pystynyt tekemään vaikka 15 sarjaa saada 50 kevyesti. Sillä kyllä. Tavalla olisin tehnyt sen, niin kuin, lähtenyt vaan tekemään. Pienellä paussilla ja supista rintaa. Ja... Mä olisin voinut leikitellä sillä 150 kilolla. Ja se on jo semmoinen paino painona, että se tekee tuhoa lihaksiin oikeasti. Positiivisesti hyvää tuhoa. Kyllä. Niin olisi voinut olla pikkusen tuo rinta erinäköinen, mutta se oli aina semmoista, että sitä mentiin, heitettiin ensin lätkät päihin, ja se oli aina lätkän, näin. Ja noustiin sinne ylös, ja sitten tehtiin sillä maksimilla se muutama toisto, ja sitten mä otin ehkä vähän yhden sarjan jollain pikkusen pienemmän, esimerkiksi joku 240, sitten mä tulin 200, ja siellä rinta, tuo punnerusseeni oli siinä, sitten tehtiin apuliikkeet. Okay. Mutta se, että jos kuvitellaan, että siellä on ruudun toisella puolella nyt kaveri, joka on niin kuin, että pystyy tekemään hyvän kakkosen vaikka 150, niin kokeilepa tämmöistä, että lähdet tekemään itselle semmoisen nousujohteisen reeniohjelman, lähdet pudotat ne painot alussa vaikka jopa niinkin alas sarjapainot kuin johonkin 80 kiloon. Lähdet tekemään sieltä tarkkoja rutistavia toistoja 12-15 ja lähdet nostamaan sitä määrää sitten, sitä tehdä niin kuin vaikka 5 kilolla viikossa ylöspäin. Joo. Niin tämä... 50 kiloa on aika paljon, jos sä teet 10 viikkoa, niin se on 50 kiloa se sarjapaino. Joo, mutta, ja sitten ainahan se on se, että ja tuostakin muuten aasinsilta taas siihen, että mehän ei ikinä, kukaan meistä ei ole kone, että se, että sä et voi tehdä tuommoista niin kuin, vaikka mä sanoin, että sä voit tehdä progressiivisen ohjelman, eihän se mene niin, vaan se on joka päivä on joka päivän voimat ja sen päivän voimat ja näillä mennään. Kyllä. Mutta niin kuin noin karrikoinen tuolla tavalla, sitä on miettinyt itse, että jos olisi silloin tajunnut, että hei, ei eko nostelu syrjää ja nyt tehdään vähän maltillisemmin. Joo. Niin se on, nämä oikeastaan nämä kaksi just ja mielenvoima, se on kyllä kova, mikä vie niin kuin sitten siinä niin kuin sitten karsitaan tai katsotaan kuka on kuka, kun se kenellä se mieli pelaa tuossa reenissä. No, mut mä ehkä sanoisin tämän, että mä sanoisin, että kaikki reenaa kyllä varmasti aika kovaa. Tietenkin voi treenata fiksummin näin, mutta ehkä siinä katsotaan se mieli, että kuka jaksaa pysyä siinä ruokavaliossa ja ei lähde sinne hörhöilemään kaupungille ja ei mene ryyppämään ja sulle tarjotaan nyt jotain mummo tarjoaa pullon, mutta kun sä oot dietillä, että se ei nyt kuulu sun ruokavalio, tai että sulla ei ole cheat mealia tänään. Et siinä mä sanon, että tämä on kyllä kehonrakentaja. Ja varsinkin sitten kuurien välissä, kun ei olekaan sitä hönkää, niin aika monet ottaa myös lepoa silloin reeneessä, ja on vähän ruokailussa, kun en mä kuitenkaan kehity. Niin mä sanon, että noissa kahdessa aikajaksossa, että varsinkin kuurien välissä mitataan, kuka on oikeasti kehonrakentaja, kuka oikeasti jatkaa sitä syömistä ja treenaamista, vaikka ei nyt ole superhöyryt päällä, ja kuka jaksaa niin kuin päivä toisen jälkeen noudattaa sitä ruokavalia, syödä ne 6 ateriaa päivässä. Mm. Vaikka on sellainen päivä, että vittu kun ei jaksa enää 6 ateriaa, silti no ei, kun nyt lämmitetään vaikka nälkä ja syödään se. Niin se on mun mielestä ehkä se, missä mitataan kuka oikeasti kehorakentaja, että eikä siellä salilla niinkään. Joo, kyllä se on semmoinen kokonaisvaltainen, siinä on niin monta monessa. Ja... Kyllä. Ja kyllä se on ehkä se lajin, mun mielestä ainakin itsellä, niin se oli varmaan se lajin ja on edelleenkin sen suola, se nimenomaan se tietynlainen askeettisuus, rutiinit. Kyllä. Rutiinit luo niin aika paljon sitten elämään semmoista särmää. Ja niin itse on tottunut, just kun on ollut koko ikänsä tyyliin urheilija ja kehonrakentaja pitkän aikaa, niin ne rutiinit on tullut silleen, että joskus aina kummaksuu sitä, että kun joku katsoo, että miten sä syöt tuolle ja miten sä jaksat tuota syödä koko ajan vähän samalla tavalla tai muuta, niin se on se minun niin kuin semmoinen, ei sitä itse edes tajua, että se olisi jotain poikkeavaa. Joo.
Ja se ruokakin, niin se maku siihen kanariisiin, niin kanariisi on vaan raaka-aineita. Se maku siihen ruokaan tulee ruoan valmistuksessa. Niin. Saat kanariisi vaikka maistumaan pizzalta, jos haluat, voisi vaan maistaa sen lausta oikein. Joo, että, kyllä. Että se on vaan raaka-ainetta. Joo. Toi on mun mielestä tämmöinen rankimmat jutut. Oliko sulle muuten vaikeuksia offilla syödä, kun sä saat kuitenkin aikamoisen? Ei. Ei koskaan. Mulla on ollut se, että mulla ei ole tuo ruoan syöminen ei ole ollut koskaan mitään ongelmaa. Tästä monet ihmiset, jotka minut tuntee, niin varmasti allekirjoittaa tämä, että joo. Ei ole ollut ikinä. Mulla on kanssa ollut enemmänkin se, että liian suuri ruokahalu, että mulla syö se 6 ateriaa päivä, sittenkin siellä mieleen syödä joku vittu jäätelö siihen, niin kuin, että sulla on jo 5500 kaloria alla, niin eikä se riitä. Niin kuin, että. Joo, dietillä se oli ehkä hankalinta oli sitten, jos kun mentiin sinne alemmaksi kaloreihin. Mä nyt en juurikaan koskaan mennyt alle 3000 muuta kuin sitten siellä ihan viimeisen kuukauden aikana tiettyjä juttuja varmaan. Ja mentiin niin kuin viimeisellä 2 viikolla mentiin totta kai, kun ajettiin kuivuutta ja muuta, mutta hyvin sitä sai syödä, mutta silti se nälkä on kuitenkin läsnä noissa aina. Ja sitten se, että mä oon nykyäänkin sanonut, että sen nälästä kannattaa vaan sitten niin kuin oppia tekemään kaveri. Joo, se tarkoittaa, että sä oot mennyt kireemmäksi, jos sulla on nälkä. Niin joo, ja silloin aina, mä sanon ihmisille, jotka ei ole välttämättä niin timmissäkään kunnossa, mä oon sanonut aina, että silloin kun sulla on se nälkä, niin silloin se on hyvä suunta, silloin tapahtuu. Joo. Jos sulla ei koskaan ole nälkä, niin vittu ei varmasti tapahdu mitään. Joo. Se on aivan saletti. All right, meillä on tunti 16 minuuttia alla ja hyvä jakso tuli. Kiitos Ari tästä, kiitos hyvistä neuvoista ja opeista. Otetaan ehdottomasti lisää noita multicasteja sut sinne messiin antamaan hyvää perspektiiviä meidän nuorien miesten hölmöilylle. Niin joo, ei mitään, kiva oli rupatella ja niin jatketaan tästä. Jeppistä, laittakaahan kaikki Ari Instagramit seurantaa ja description boxissa löytyy lisää tietoa Arista, joten kiitokset kaikille, kiitos Arille. Tulit tähän taas jaksoon vieraaksi ja nähdään ensi jaksossa ihmiset. Näin tehdään. Morjes. Hyvä, moi.